Moikka, mun nimi on Krista ja tänään mä oon kuin lapsikarkkikaupassa. Nimittäin tänään mä avaan joulukalenterin. Enkä minkä tahansa joulukalenterin, vaan Classyboxin joulukalenterin, eli tällaisen. Tadaa, kattokaa miten iso ja kaunis tää paketti on. Eli tämän joulukalenterin arvo on jotain 370 tai 80 puntaa, en muista tarkkaa lukua, ja mä maksoin tästä 70 puntaa. Eli muistaakseni normaali hinta on joku 80 puntaa, mutta mä sain siihen alennuksen, niin maksoin tästä vain 70. Tästä on olemassa ihan samannäköinen kalenteri. On toi Suomi-versio, eli suomenglossybox.fi myy tätä kalenteria myös. Ja nyt jos unohdin mainita, niin tämä on siis tää UK, eli Iso-Britannian versio tästä. Ja se Suomessa myytävä kalenteri maksaa muistaakseni 139 euroa, ja sen arvo oli joku 500 jotain euroa, eli siinäkin on ihan hyvä arvo. Ja mitä mä näin vähän niitä tuotteita, mitä siinä Suomen kalenterissa tulee, niin ilmeisesti näissä on erilainen sisältö. Ehkä on jotain samaa, mutta aletaan avaamaan. Mä nyt oon laittanut tän tähän pöydälle, koska mulla ei tosiaan ole tässä mitään sellaista järkevää paikkaa tälle, missä mä voisin avata, niin mä laitan tähän pöydälle tähän viereen ja sitten näytän aina sen luukun, mutta joo. Voidaan nyt avata tää yhdessä kuitenkin, eli tässä on tämmönen nauha, mistä tää avautuu tälleen. Tässä tuli tosiaan mukana tällainen vihkonen, missä sitten näytetään, mitä tuotteet tässä tulee ja kerrotaan vähän niiden hintoja ja kerrotaan, että mihin niitä voi käyttää. Sitten esimerkiksi on linkkejä niiden brändien vaikka Instagram- ja nettisivuille. Aloitetaan, eli luukku numero 1 on tällainen aika iso laatikko, mutta tämä tuntuu aika tyhjältä. Täältä tuli Nyxin tällainen Ultimate-paletti, missä on tällaisia lämpimiä neutraaleja sävyjä, eli tällainen. Todella kaunis. Ja tämän arvo on 16 puntaa. Luukku numero 2. Eli täältä tuli Chloe Nomad hajuvesi. Eli tää on tämmönen miniversio, mikä arvo on 7,20. Ja tästä täysikokoinen olisi arvoltaan 85 puntaa. Todella kiva. Chloehan on edellä todellakin tämmönen luksus brändi, joten en ihmettele, että tästä tulee vain tällainen miniversio. Eli tällainen, koska tää olisi niinku arvoltaan täysikokoisena arvokkaampi kuin koko joulukalenteri. Luukku numero 3. Missä on kolmonen? Missä mä en näe? Ah, tuolla. Mä oon sokea. Eli luukku numero 3. Tosi kevyeltä tuntuu. Oh my god, mä tarvitsinkin just tätä. Eli täällä tuli tämmönen Beauty Blenderi, Glossyboxin oma Beauty Blenderi, tällainen vaaleanpunainen. Tämän arvo on 10 puntaa. Sitten luukku numero 4. Tääkin on tosi kevyt. What is this? Eli täältä tuli tällaisen kuin Nude Stickin tällainen huuli ja poski kynä, eli tällainen sävy. Eli tällainen sävy. Ja tämän arvo on 20 puntaa 50 pensee. Sitten luukku numero 5. Ja täältä tuli Body Shopin käsi rasva. Tää on tämmönen mansikan tuoksunen. Tää nyt ei tarkenne, koska mun naama haluaa tarkentaa vaan mun naamaa totta kai. Mut joo, tällainen. Tän arvo on 5 puntaa. Tässä olisi ollut ilmeisesti 4 eri vaihtoehtoja, kuten täältä näkyy. Mielellään olisin kyllä halunnut ton Almond, mutta kyllä tää mansikki menee. Nää on ihan mun lemppareita käsi, saippuota, käsirasvoja. Nää on todella hyviä. Luukku numero 6. Täältä paljastui tällainen meikkisivellin, eli sellaista brändiltä kuin Luxie. Tää on tämmönen Medium Angle Shading Rose Gold Brush. Ja tän arvo on 9,50. Eli tää on tämmönen blending häivitysvarjostus, tai mitä voi käyttää esimerkiksi levittää täältä nämä luomivärit, kun pitää vähän blendata. Eli tällainen todella kaunis. Ja Luxin nämä siveltimet on tosi hyviä. Sitten luukku numero 7. Eli täältä tuli tällainen tuote. Tää on merkiltä sellaista merkiltä kuin Lash Blush Cosmetics. En ole kyllä itse ennen kuullut tästä. Ja tää on nimeltään Wickedly Divine Eyeliner. Eli tää on silmien rajauskynä, mutta on tällaista glitteriä. Eli ehkä tosi hyvä just tähänkin joulun juhliin. Mä en tiedä, miten mä pystyn näyttämään tän tässä, mut tässä on tosiaan tällainen pää.
tarkennan. Tällainen pää ja sitten tää on sellaista ruusukultaista glitteriä. Ja tän arvo on 12,60. Sitten luukku numero 8. Wow, tosi nätti. Eli täällä tuli tällainen Makeup Academyn tällainen primary öljy, missä on kulta hippusia. Ja tän arvo oli 4 punta. Luukku numero 9. Ja näissä muuten kaikissa luukuissa on tällaista paperihöttöä. Eli täältä tuli tänne Mitchell & Peachin tällainen kylpyöljy. Ja tää on tuoksussa Flora No. 1. Viime vuonna tässä kalenterissa tuli täällä sama Flora No. 1, mutta se oli semmoinen kasvoöljy. Ja nyt tuli kylpyöljy. Ja tää on tämmönen miniversio, minkä arvo on 8 puntaa 5 senttiä. Ja täyskokoinen versio tästä olisi 46 puntaa. Elikkä en malta odottaa kokeilla tätä. Meillä on nykyisin myös kylpyamme. Meidän edellisessä asunnossa meillä ei ollut kylpyammetta. Niin nyt mä pääsin testaamaan tätä. Luukku numero 10. Eli täältä tuli Sleek-merkiltä tällainen huulikiilto, huulipuna. Ja tän arvo on 4,99. Ja tää on kyllä tosi kiva väri, tällainen. Very nice. 11. Täältä tuli tämmönen Living Proof-merkiltä tällainen täydellinen hiuspäivä, eli PhD in Shower Styler, eli suihkussa käytettävä hoitoaine ehkä, ainetuote. Living Proof -merkkinen tekevä. Ja tää on myös miniversio, eli tää maksaa 5 puntaa ja täyskokoinen tuote maksaa esi 21 puntaa. Luukku numero 12, eli ollaan puolessa välissä tällä hetkellä. Oh wow, pretty! Täältä tuli tämmönen kultainen merkiltä kuin Winky Lux Uniprow Universal Prow Pencil, eli universaali kulmakynä kuulemma. Ja tän arvo on 15 puntaa. Nyt ei kyllä pysty kuvaan, kun toi aurinko tuli esille. No niin, nyt lähti aurinkopais. Eli tää on tämmönen kultainen ja tässä on kaksi päätä. Eli täällä toisessa päässä on ihan tää väri ja tuossa luki, että koska tää on universaali sävy, eli mitä kovemmin sä painet, sitä tummempana se sävy tulee sieltä. Eli sopii hyvin niinku eri värisille kulmakarvoille, tai siis että kuinka tummat kulmakarvat haluaa. Ja sitten täällä toisessa päässä on tällainen harja, millä voi sitten harjata niitä. Sitten tuote numero 13 on tällainen aika pieni laatikko, mutta täällä ei niinku heilu mikään, tää on varmaan ihan täynnä. Avataan. No niin, eli täältä tuli tällaiselta brändiltä kuin Dr. Dennis Cross Professional Grade IPL Dark Spot Concentrated Serum. Eli tällainen. Eli tää on tällainen seerumi, mitä käytetään ilmeisesti dark spots, eli onko se nyt jotain maksalaiskia tai jos sulla on jotain ihossa muita häiriöitä niin sanotusti, niin tätä käytetään, niin tämä parantaa sitä ihon sävyä ja sitä koostumusta myös. Mutta tosi kiva. Ja tää on tämmönen miniversio taas jälleen kerran, eli tämän arvo on 23 puntaa. Siis miettikää, tällainen pikku pullo, 23 puntaa. Luukku numero 14. Miksi mä en osaa avata näitä pieniä laatikkoja? No niin, tiukasti kiinni. Oh, no niin. Okei, mä en osaa lausua tätä merkkiä. Tää on joku niinku Three Ina on Mina. Mä en oo ihan varma. Tällainen merkki. Ja täältä tuli tämmönen luomiväri. Okei, eli tän arvo on 12,95. Mä oon näyttää tän sävyn. Oh, ihana! Kattokaa. Wow, miten upea. Luukku numero 15. Eli what is this? Siis ette ikinä usko, mitä täältä tuli. Täältä tuli tämmönen mini hammastahna tyyppi. Tää on vesimelonin makuinen hammastahna. Tai siis, no ei mulla kyllä mitään vastaa tätä oo silleen, että no, tää on hyvä matkakoko ja hammastahna. Kaikki tarvii hammastahnaa, ainakin toivottavasti. Joten ei mitään valitettavaa. Tän pienen purkin arvo on 3,10 pence. En kyllä itse maksaisi välttämättä niin paljon pienestä hammastahnasta. Ja täyskokoinen tuote on 13,95. Luukku numero 16 on jälleen tällainen pieni laatikko, mitä mä en osaa avata. Eli täältä tuli tällaiselta merkiltä kuin Made by Nature. Tarkoittaako tämä? Joo. Made by Nature Touch of Glow Highlight Stick. Eli tämmönen korostus, varjostus, highlight, tämmönen tikku. Taas miniversio ja tän arvo on 9 puntaa ja täysi kokoinen versio olisi 18 puntaa. Eli tällainen. Tällainen. Sitten luukku numero 17, kattokaa miten nätti tää on. Ja tää on tosi iso laatikko taas. Oh no, ihanaa! Siis mä tykkään tästä niin paljon. Eli yhdeltä mun lemppari kylpy niinku merkiltä, eli Ritualsilta, tuli tällainen Rituals of Sakura Body Cream. Ihanaa! Tän tuoksu on tämmönen luomu, riisimaito ja kirsikan kukka.
Ei, mä oon varmasti testannut jotain. Ah, joo, tää on niin hyvä tuoksusta. Kiva. Ja tän arvo on, tää on miniversio, vaikka tää on niinku todella iso. Siis tää on tämmönen ihan niinku koko pään kokoinen purkki, niin tää on muka miniversio. Tää on 841 arvoltaan ja täyskokoinen tällainen olisi 1850. Siis niinku kattokaa miten iso tää on. Luukku numero 18. Kohta ollaan loppua kohti menossa. Ah, mä tunnistan tän heti, mikä tää on. Tää on sieltä merkiltä kuin Dr. Popo. Tää on tämmönen Original Clean... Clean? Is it clear? Original Clear Balm. Elikkä tää on tämmönen vähän universaali semmonen rasva. Siis tässä itsessään sanotaan, että tätä voi käyttää huulille, iholle, kynsinauhoille tai beauty finishing. Eli en tiedä, mitä sillä tarkoittaa. Ehkä, että esimerkiksi myös hiuksille varmasti menis. Elikkä tää on tämmönen niinku monikäyttöinen voide tavallaan. Elikkä tätä voi käyttää huulirasvana. Ravitsemaan sun kynsinauhoja, mitä mä tarvin varmaan, niin vois käyttää siihen. Mut tää on kiva. Ja tää on tämmönen miniversio, niin tää on 395. Ja täyskokoinen olisi 695. Mulla itse asiassa varmaan on sen täyskokoinen, oottekas. Olin oikeassa, kattokaa. Eli tässä on tää täyskokoinen ja tässä on tää miniversio, mikä tuli tässä mukana. Luukku numero 19. Vau, wow, kattokaa mikä täältä tuli. Avantin tuote. Avantin tuotteet on niin hyviä ja niin kalliita. Tän arvo on 98 puntaa. Siis oikeasti, uskotteko? Siis what? Ja tää on siis päivävoide. Tässä on tota Hyaluronic Marisco Jojoba Oil ja jotain Lecithin Avocado. Onkohan mulla tällainen olemassa? Ei, mulla ei ollut päivävoide. Tää toinen tuote, mikä mulla on heiltä, on tällainen primeri. Elikkä tää on tää päivävoide, vähän isompi purkki ja sitten tää vähän pienempi purkki on primeri. Luukku numero 20. No niin, eli täältä tuli tällainen poskipuna paletti merkiltä Barry M. Ja tän arvo on 599, eli tässä on 4 erilaista poskipunasävyä. Sitten luukku numero 21. Jälleen kerran aika iso laatikko. OMG. Siis hands down, tää on ehkä tän Galanterin paras tuote mun mielestä. Nyt, niin kun, nyt löytyi tosi vahva tuote. Eli täältä tuli Dermalogicalta tällainen Daily Superfoliant, eli tällainen puhdistusaine. Dermalogican tuotteet on sellaisia, mitä mä oon halunnut testata niin pitkään, mutta mä en oo vaan saanut ostettua, koska ne on aika kalliita. Niin nyt mä pääsin testaamaan, yes! Ja tän on tällainen miniversio ja tän arvolta on 17,50. Täyskokoinen olisi tästä 55 puntaa. Luukku numero 22. Oo, nyt tuli sellainen tuote, mitä kaikki super meikkifanit varmaan tykkää, elikkä Kat Von D'n Tattoo Liner Kajaali. Elikkä tää on tämmönen miniversio, arvoltaan 6,18 ja täyskokoinen tuote maksaisi 17 puntaa. Mä oon ihan 100% varma, että mulla on jo tällainen. Kattokaa, löyty. Mä tiesin, että mulla on, ja tääkin on ihan avaamaton menossa siis. Mä oon varma, että mä sain tän viime joulun joulukalenterista ja mä en oo avannut sitä. Katsokaa, kaksi samanlaista. Kolme luukkoa jäljellä, eli luukku numero 23. Ihanaa! Yksi mun lempimerkki ikinä, eli Steve Laurent. Täältä tuli tällainen lip tint. Tällainen, katsokaa miten kauniita nämä on, nämä Steve Laurentin tuotteet. Siis wow. Ja tän arvo on 17 puntaa 33 penseä. Eli tällainen sävy. Kauniin punainen. Okei, mä en nyt tiedä miksi. Tuossa infolaupoissa lukee, että tää on lip tint, mutta tässä itsessään tässä laatikossa kyllä lukee, että tää on lip gloss. Anyway, who knows? Joku huulituote kuitenkin, näitä on niin monia erilaisia nykyisin, että kuka tietää. Sitten luukku numero 24, eli toiseksi viimeinen luukku. Täältä tuli kultainen kynsilakka. Tällainen kauniin metallisen kultainen Nails Inkin kynsilakka. Ja tämän arvo on 11 puntaa nyt. Se hetki, mitä me ollaan kaikki odotettu. Eli viimeinen luukku. Tämä on numero 25. Tämä on ihan sairaan iso ja ihan sairaan painava. Mä oon aika varma, että täältä tulee joku paletti. Koska viime vuoden versiossa joulupäivästä tuli paletti. Eli mä voin näyttää, mitä viime vuonna saatiin. Viime vuonna sieltä tuli tällainen Huda Beautyn paletti, missä oli 4 erilaista highlighteria. Tän näyttää vähän ällöltä, kun mä oon katsonut näitä, mutta tällaiset. Tosi nätit highlighterivärit. Avataas. Mitä hittoa? Sitten et voi uskoa, mitä täältä just tuli. Tarten Parkcave Princess paletti. Kattokaa, miten
upee! Wow, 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 wow. Kattokaa. Miten kaunis tää on. Tää on siis tällainen highlighteri tai contour paletti. Kattokaa. How pretty is that? Ja siellä on peili. Kattokaa miten mä tasapainottelen mun kameraa. Mut siis miten upee! Ja tää on arvoltaan 40 puntaa, ja tää on siis ihan täyskokoinen paletti, jos ette arvanne. Ja tässä itse asiassa lukee, että tää on limited edition paletti, eli tää ei oo mikään pitkäaikaismyynnissä oleva kartella. Mut siis aivan mahtava, siis hence tää on ehkä se paras joulukalenteri ikinä, en tiedä. Ja on vielä muitakin joulukalentereja avaamatta, niin en osaa sanoa, mutta todella, todella vahva ehdokas. Sellainen joulukalenteri tällä kertaa Glossyboxilta. Mä sanoisin, että viime vuoden kalenteriin verrattuna, mä en osaa sanoa, onko tää huonompi vai parempi, mutta aika erilainen. Tosi kiva, jos jaksoit katsoa tämän videon loppuun. Kertokaa mulle, että minkä joulukalenterin te aiotte hankkia, tai että onko olemassa joku teidän mielestä parempi joulukalenteri, mikä mun pitäisi hankkia. Ciao, moi moi! Moikka! Seriously? David alkoi just harjaamaan hampaita sähköhammasarjalla tossa vieressä huoneessa. Kun mä just sanoin sille, että voitko olla hetken hiljaa, että mä alan kuvaa videolla. Facepalm! Oh. Moikka! Liian aurinkoista. Seriously, son? Seriously. Just nyt. Just nyt, kun piti alkaa paistaa niin kuin tärtaivalta. Koko aamu satanut vettä. Ja nyt, kun mä alan kuvaan, niin aurinko alkaa paistaa. Ja se paistaa tuolta silleen, että mä en näe mitään. Tosi kiva.